Hyvää iltaa. Sisäministeri Kari Rajamäki vaatii oikeuslaitosta koventamaan turkistarhaiskuista annettavia tuomioita. Yhdysvaltoja vastaan Lähi-idässä tehdyssä pommi-iskussa kuoli 3 amerikkalaista. Kiina pyrkii ensimmäisellä miehitetyllä avaruuslennollaan vakuuttamaan ulkomaisia sijoittajia osaamisestaan. Vanhemmat voivat vastedes tarkistaa lapsensa olinpaikan kännykän avulla. Töölönlahden musiikkitalohanke etenee vähitellen. Nyt talon arvioidaan valmistuvan 5 vuoden kuluttua. Poliisijohto on selvittänyt hallitukselle viimeaikaisten turkistarhaiskujen tutkintaa. Sisäministeri Kari Rajamäki rinnastaa turkistarhaiskut järjestäytyneeseen rikollisuuteen ja arvostelee oikeuslaitosta liian lievistä tuomioista. Rajamäki vaatii oikeuslaitosta koventamaan tarhaiskuista langetettavia tuomioita. Poikkeuksellisesti hallituksen iltakoulussa kävi nyt itse suojelupoliisin päällikkö. Poliisijohto selosti hallitukselle sisäministeriön Rajamäen mukaan tuomarit eivät tuomitse eläinaktivisteja tarpeeksi luovalla tavalla. Rangaistusasteikko on 6-7 vuotta vankeutta, ja minä en ole montaa vankeustuomioa viime aikoina myöskään minä lukenut julkisuudesta. Ovatko rangaistukset tähän asti olleet sitten liian lieviä? No, tämä on yleinen käsitys ja sisäasiainministeriö ei rupea julkisuuden kanssa väittelemään. Että kyllä tässä tällainen vaikutelma on tullut, mutta minusta oli erittäin positiivista, että pääministeri omalta osaltaan katsoi, että hän myöskin oikeusministeriön kanssa käy vielä tähän oikeuskäytäntöön liittyviä jatkokeskusteluja. Pidin sitä erittäin hyvänä. Tässä viimeksi tehdyssä Suomen suurimmassa tarhaiskussa Kokkolassa päästettiin häkeistään lähes 8000 minkkiä. Rajamäki on toistuvasti rinnastanut tarhaiskut järjestäytyneeseen rikollisuuteen ja kutsuu iskujen tekijöitä ekoterroristeiksi. No, mun mielestä aikamoinen liioittelu on nyt kyseessä, kun puhutaan, jos käytetään sanaa terrorismi tai terroristi. Että kyse ei ole mistään sellaisesta toiminnasta laittomassakaan eläinoikeustoiminnassa. Että siinä yksi tärkeimmistä pääperiaatteista on varmistaa se, että yhdellekään elolliselle olennolle, ei eläimille eikä ihmisille tapahdu mitään fyysistä vahinkoa. Onko tämän EVR:n toiminta järjestäytynyttä? No, en sanoisi ainakaan, että mitenkään valtakunnallisesti on järjestäytynyttä. Että kyse on tällaisista pienistä soluista, jotka toimii ihan itsenäisesti. Organisoituminen on kiistatonta, jopa rajat ylittävää. Kyllä tämä ekoterrorismistakin omalta osaltaan käy. Pääministeri Vanhanen toppuutteli sisäministerinsä kannanottoja tuoreeltaan. No, tässä tietysti kannattaa olla poliittisten päättäjien puolelta tarkkana siitä, mitä ohjeita itsenäiselle oikeuslaitokselle annetaan. Että me käsittelemme nyt tutkintaan liittyviä kysymyksiä. Päähallituspuolueiden välille on syntynyt kiistaa maatalousrahoista. Keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Timo Kalli pitää käsittämättömänä SDP:n puoluesihteerin Eero Heinäluoman eilistä lausuntoa, jonka mukaan ei ole varmuutta valtion varojen riittämisestä uusien tukikattojen täyttämiseen. Kalli korostaa, että keskustan ja SDP:n pelisäännöt koskevat myös maataloutta, jonka tukemiseen molemmat puolueet ovat sitoutuneet. SDP:n puheenjohtaja Paavo Lipponen ihmettelee kokoomuksen oppositiopolitiikkaa. Lipponen sanoi puhemiehen maakuntamatkalla Pielavedellä, että maa tarvitsee opposition näkemyksiä asioista, ei vallankäytöstä. Puhemies Paavo Lipponen saapui maakuntamatkalleen Pielavedelle tällä kertaa vaatimattomasti paikallisen autoilijan kyyditsemänä. Vaikka SDP:n puheenjohtaja on ehtinyt lyödä lyttyyn sekä itsensä Kekkosen että tämän elämänkertakirjurin Juhani Suomen, hän asteli legendaariseen Lepikon torppaan kuin kotiinsa. Kaukainen esi-isäni, sen kauemmaksi tässä suvussa ei pääse sitä linjaa, oli Juho Laurin poika Kekkonen, Ruoveden Haukanniemen isäntä, joka oli syntynyt Savossa 1535. Keskustan kimppuun ei Lipponenkaan puolueen kaikkein pyhimmässä sentään kehdannut käydä. Ja tämä paksutukkainen nuori mies tässä on sitten Urho Kaleva. Sen sijaan kokoomuksen viime päivien torventoitotus on jättänyt toivomisen varaa. Kokoomusjohtohan on kovaäänisesti moittinut SDP:tä ja AY-liikettä siitä, että ne ovat napanneet itselleen liikaa valtaa. Maa tarvitsee sellaisen opposition, joka ottaa asiakysymyksistä kiinni hallitusta.
että puhuttaisiin näistä asioista. Että kyllähän tällaista valtakysymyksistä aina voi keskustella, mutta ne eivät sittenkään ole niin tärkeitä. Lipponen kiertää nyt maata kuin valtionpäämies ikään. Kekkosen kotimökistä maakuntamatkailu jatkuu läntiselle Uudellemaalle. Amerikkalaisia vastaan on tehty pommi-isku Gazassa. Iskun tekijöistä ei ole tietoa, mutta palestiinalaisten äärijärjestöt ovat kieltäneet osallisuutensa siihen. Isku oli ensimmäinen amerikkalaisia vastaan Lähi-idässä palestiinalaisten 3 vuotta kestäneen kansannousun aikana. Räjähdys oli voimakas ja luultavasti kauko-ohjaimella laukaistun tienvarsipommin aiheuttama. Jälki oli pahaa, kuolleita ainakin 3, kaikki amerikkalaisia turvamiehiä. Lisäksi amerikkalainen diplomaatti haavoittui. Autosaattue kuljetti myös Yhdysvaltain keskustiedustelupalvelun CIA:n edustajia. Mukana Gazan matkalla ei kuitenkaan ollut Yhdysvaltain Lähi-idän erityislähettiläs John Wolf, kuten aluksi arveltiin. Diplomaatit olivat menossa keskustelemaan palestiinalaisopiskelijoiden yliopistostipendeistä. Palestiinalaisjohto tuomitsi hyökkäyksen tuoreeltaan. And we will investigate from our side this from wherever we condemn it, from wherever it comes, and we will investigate the case and we will see. Israelin armeija oli nopeasti räjähdyspaikalla. Myöhemmin palestiinalaisnuorten kivityksen kohteeksi joutuivat myös amerikkalaisviranomaiset, jotka olivat tulleet paikalle tutkimaan räjähdyksen syitä. Amerikkalaisia vastaan ei ole tehty ainuttakaan iskua 3 vuotta kestäneen intifadan aikana, mutta amerikkalaisvastaiset tunteet ovat pinnalla sekä länsirannalla että Gazassa. The United States government will investigate fully and work with the relevant authorities to bring to justice those responsible for this senseless and brutal attack. The FBI is sending a team of experts who will focus on evidence gathering and explosives. The United States will also continue assisting the parties as they seek ways to stop the terror and to achieve peace. Yhdysvallat on Israelin tärkein tukija ja viimeksi viime yönä Yhdysvallat asettui vastustamaan päätöslauselmaa, jolla oltaisiin tuomittu muuri, jota Israel rakentaa länsirannalle. Kaikki palestiinalaisten äärijärjestöt ovat kiistäneet osuutensa iskuun. Nyt kaikkia amerikkalaisia on kehotettu poistumaan Gazasta ja olemaan erittäin varuillaan länsirannalla. Yhdysvallat tuo uuden Irakia koskevan päätöslauselmaehdotuksensa YK:n turvallisuusneuvoston äänestykseen myöhään illalla. Yhdysvallat tavoittelee esityksellään jälleen kansainvälistä tukea Irakin miehitykselle. Yhdysvaltain YK-suurlähettiläs John Negroponte kertoi, että turvallisuusneuvoston päätös halutaan saada aikaan ennen Yhdysvaltain presidentin ja ulkoministerin matkaa Aasian ja Tyynenmeren maiden talouskokoukseen Bangkokiin. YK:n tuki Irakin miehitykselle helpottaisi varojen hankkimista jälleenrakentamiseen. Luonnoksessa ei ole aikataulua miehityksen loppumisesta. Kiinan ensimmäinen miehitetty avaruuslento on sujunut tähän asti hyvin. Aamuyöllä matkaan lähteneen avaruuslentäjän on määrä laskeutua takaisin maanpinnalle runsaan 4 tunnin kuluttua. Suomalaisasiantuntijan mukaan avaruuslento oli ajoitettu tarkoin ulkomaisia sijoittajia silmällä pitäen. Aamu vasta kajasti Kiinan avaruuskeskuksessa, kun ensimmäinen avaruuslentäjä, kiinalaisittain taigonautti, lähetettiin matkaan. 这一次飞行取得圆满成功，我们等待着你胜利归来。 Historian tekijäksi oli valittu 38-vuotias ilmavoimien upseeri Yang Li-wei. Hänellä on määrä kiertää maapallon 14 kertaa. Kiina pääsi nyt 3. maana maailmassa avaruusmahtien joukkoon, tosin 4 vuosikymmentä Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain jälkeen. Oman miehen lähettämistä avaruuteen seurattiin Pekingin kaduilla suurella ylpeydellä. Sisäpoliittisesti avaruuslennolla on valtava merkitys. Kansallinen itsetunto nousee ja siinä sivussa Kiinan keskushallitus saa vankennettua asemaansa kansalaisten silmissä. Mutta lennolla on Kiinan kannalta myös kansainvälistä merkitystä. Yksi on se poliittinen viesti ilman muuta, että Kiina kykenee tavallaan näyttämään sen, että he ovat varteutettava tekijä.
kansainvälisellä areenalla. Ja kiinalaisilla on tämä historian velvoittama missio tavallaan nousta yhdeksi suurvallaksi suurvaltojen joukkoon. Toinen viesti on suunnattu ulkomaisille sijoittajille. Tällä pyritään selvästi viestimään myös ulkomaailmalle sitä seikkaa, että Kiina on varten otettava myös huipputeknologisesti. Kiinan tuntija tietää, ettei avaruuslennon ajoittaminen juuri tälle päivälle ollut sattumaa. Eilisiltana nimittäin kommunistinen puolue päätti merkittävästä uudistuksesta. Yksityisomaisuutta aletaan suojata aiempaa paremmin lailla. Täällä pyritään saamaan tämmöinen yhteisvaikutus aikaiseksi, jolla luodaan tällainen positiivinen mielikuva Kiinasta, myös niin kuin investoijien silmissä. Se, onnistuuko mediatemppu, nähdään myöhemmin. Nyt Kiinassa jännitetään sitä, saadaanko historian ensimmäinen avaruuslentäjä turvallisesti maahan. Tässä lähetyksessä kerromme vielä, miltä vaikuttaa uusien pelikännyköiden markkinatilanne. Miten matkapuhelimella voidaan seurata ihmisten menemisiä ja missä vaiheessa on Helsingin musiikkitalon rakentaminen. Japanilais-ruotsalaisen matkapuhelinvalmistajan Sony Ericssonin tulos kääntyi heinä-syyskuussa vihdoin voitolle. Sony on mukana myös pelibisneksessä, jonne Nokia pyrkii mukaan omalla pelikännykällään. Sony Ericsson ja muut matkapuhelinten valmistajat eivät kuitenkaan ole Nokian tavoin vielä valmiita panostamaan omiin pelipuhelimiinsa. Helsinkiläisen tavaratalon peliosastolla tungeksi tänään innokkaita pelaajia keskellä päivääkin. Pelibisneksessä pyörii rahaa arviolta noin 40 miljardia euroa. Näitä rahoja hammuaa myös Nokia viime viikolla kauppoihin tulella pelikännykällään. Kyllä se on aika mukavasti lähtenyt liikkeelle. Vaikka siinä oli vähän negatiivista mielipidettä aika monessa alajulkaisussa. Ketkä ovat innostuneet tästä uudesta pelikännykästä? Kyllä se on meikäläisen ikäiset yli 20-vuotiaat ja sitten semmoiset ehkä 40-vuotiaatkin löytänyt aika monia. Mukana pelibisneksessä on myös japanilainen Sony. Ruotsalaisen Ericssonin kanssa se tekee matkapuhelimia. Tänään yhteisyritys kertoi tuloksensa kääntyneen vihdoin voitolliseksi. Mutta peleissä Sonylla menee paljon paremmin. Se hallitsee pöytäpelimarkkinoita tällä PlayStation 2-koneellaan. Kannettavien pelien puolella jyllää Nintendo. Juuri tähän rakoon Nokia yrittää nyt kiilata. Se on kireästi kilpailtu markkina ja saa nähdä nyt, miten Nokian matka tässä etenee sitten, että Nintendo ja Sony ovat kyllä kumpikin kovia vastustajia siellä. Matkapuhelin valmistajista Nokia ehätti ensimmäisenä tuomaan kännyköihin kehittyneempiä pelejä. Sen sijaan muut eivät ole yhtä innokkaita tekemään investointeja tällaisiin kalliisiin ja epävarmoihinkin hankkeisiin. Lähtevätkö muut kännykkävalmistajat lainkaan mukaan kisaan? Tässä pelimyyjän arvio. Jos sieltä yrittäjiä löytyy varmaan Japanin suunnalta tai Jenkkilästä, vaikea sanoa, niin eikä se jotain tule sitten. Milloin luulet, että nämä uudet kilpailijat tulevat mukaan? No Sonyn toi PSP tulee ensi vuonna, mutta se on ihan pelkkä pelikone. Mutta olisiko ne kännykät sitten, kyllä ne vuoden aikana pitäisi saada ulos, jos ne tahtoo kilpailun mukaan vielä, jos niitä tulee. Sonylta on siis vuoden päästä tulossa kannettava pelilaite, mutta ei pelikännykkää. Näyttää siltä, että muut matkapuhelinvalmistajat haluavat ensin katsoa, miten Nokia kovassa pelibisneksessä pärjää. Uusi laki sallisi matkapuhelimien paikannustietojen kaupallisen käytön. Hallituksen esitys uudeksi sähköisen viestinnän tietosuojalaiksi mahdollistaa lapsien paikantamisen teletietojen avulla. Tähän asti pelisääntöjä paikannustietojen käytöstä ei ole ollut. 12-vuotias Joni Ruuskanen sairastaa diabetesta. Tämän vuoksi Jonin perheessä on käytössä kännykän paikannuspalvelu. No se auttaa silleen, että jos mä pyörryn just jonnekin, niin mut löydetään sitten ja siinä on niinku helppo löytää. Jonin isä Kari ja muut vanhemmat voivatkin tulevaisuudessa paikantaa alle 15-vuotiaat lapsensa kännykän avulla. Vaikka palvelu onkin ollut saatavilla jo jonkin aikaa, pelisäännöt ovat puuttuneet. Meille se tuo sitä turvaa. Ja toiseksi sen, että me ei tarvitse soittaa turhaan pojalle koko ajan, että onko kaikki hyvin. Kännykkäpaikannuksen lisäksi hallituksen esityksessä yritykset ja yhteisöt saisivat oikeuden tulevaisuudessa suodattaa haitallisia sähköpostiviestejä, kuten viruksia ja roskapostia pois viestivirrasta. Tällä esityksellä on tarkoitus täsmentää tunnistamistietojen käsittelyä koskevia säännöksiä, lisätä teleyritysten ja muiden yritysten oikeuksia tietoturvaloukkausten ennaltaehkäisemiseen.
Kännykän ja internetin avulla henkilö voidaan paikantaa kaupunkialueella noin 300 metrin tarkkuudella. Harvaan asutulla seudulla tarkkuus on heikompi. Onko tämä riittävän tarkka palvelu mielestäsi? Ei ihan aivan. Että mieluummin halusi nähdä sen, että löydetään poika nopeasti, jos esimerkiksi diabeteksen takia on tuupertunut johonkin kadulle, niin päästään nopeasti sitten paikalle. Kännykällä ei kuitenkaan voida paikantaa ketään ilman paikannettavan suostumusta, siis esimerkiksi yli 15-vuotiaiden lasten ja holhottavien vanhusten osalta. Lakiesitys on herättänyt myös huolta siitä, että vanhempien lasten kanssa viettämä aika vähenisi. Jonin mielestä tämä palvelu on kuitenkin hyvä. Mä en tykkää siitä hirveästi, koko ajan soitellaan ja kysellään jotain sellaisia kysymyksiä, vaikka mä tiedän, että ei tässä ole mitään hätää ja mä tiedän, missä mä menen ja tälleen. Matkailuvaunujen valmistaminen Suomessa päättyy. Lohja Caravans aloittaa YT-neuvottelut kaikkien 70 työpaikan vähentämiseksi Vantaan Koivukylän tehtaalta. Solifer-tuotemerkillä myytyjen vaunujen valmistus keskitetään Ruotsiin. Solifer-matkailuvaunujen osuus Suomen markkinoista on noin 1/4. Lohja Caravans on viimeinen Suomessa matkailuvaunuja valmistava yritys. Keskon Citymarketit vähentävät henkilöstöstään runsaat 300 työntekijää. Heistä lähes 80 sanotaan irti ja 65 lähtee eläkejärjestelyin. 165 määräaikaisen työsuhdetta ei jatketa. Vähennysten syyksi Citymarket sanoo käyttötavarapuolen kilpailukyvyn parantamisen ja uuden liiketoimintamallin käyttöönoton. Myyntitavaran käsittelyä vähennetään kaikissa 50 Citymarketissa ja keskitetään keskusvarastoon sekä tavaran toimittajille. Maantiekuljetusten kuormien sidonnassa on edelleen huomattavia puutteita. Poliisin Etelä-Suomessa järjestämässä tehovalvonnassa tarkastettiin 170 ajoneuvoa, joista useassa 10 kuorma oli puutteellisesti sidottu. Ratsiassa 74 ajoneuvon kuljettajalle annettiin sakot tai huomautus. Vakavin yksittäistapaus havaittiin Kouvolassa, missä kuljettaja oli sitonut 37 tonnin paperikuorman vain yhdellä liinalla. Kuljettaja menetti ajo-oikeutensa. Tämän vuoden taiteen valtionpalkinnot on myönnetty. Taiteen keskustoimikunnan myöntämät 13 000 euron palkinnot saivat kirjailija Marjatta Kurenniemi, taiteilijakriitikko Jan-Olof Mallander ja arkkitehti Panu Kaila. Kurenniemen palkinnon vastaanotti hänen tyttärensä Maria Kurenniemi. Arkkitehti Panu Kaila sai palkinnon 30-vuotisesta työstään perinnerakentamisen puolesta puhujana. Arvostetaanko Suomessa tällaista perinteistä rakentamista? Oikeastaan arvostetaan liian vähän ja siis valitettavasti niin kuin pahimpina vuosina 60-70-luvulla vielä vähemmän. Ja nyt sen perinteisen rakennuksen arvo on siinä, että se on sellainen geenipankki. Siis se on täällä kestävän, terveelliseksi todetun ja kauniin rakentamisen geenipankki. Hallitus jatkaa Helsingin Töölönlahden musiikkitalohankkeen valmistelua. Hallitus ei tehnyt iltakoulussaan lopullisia päätöksiä musiikkitalon rakentamisesta, mutta asian käsittely siirtyy lähiviikkoina talouspoliittiseen ministerivaliokuntaan. Töölönlahden musiikkitalon kustannusarvio on 94 miljoonaa euroa. Hankkeessa ovat mukana valtio, Helsingin kaupunki ja Yleisradio. No tietysti tämä on myönteinen, että tämä menee talouspoliittiseen ministerivaliokuntaan, mutta vielä ei voi sanoa, että päätöksiä olisi tehty. Tämä oli keskustelu, jonka pohjalta nyt hallitus käsittelee sitä talouspoliittisessa ministerivaliokunnassa. Mutta päätökset, jos sitten eteenpäin mennään, niin varsinaiset päätökset tehdään vasta raha-asiain valiokunnassa, joka sitten seuraa talouspoliittista ministerivaliokuntaa, jos siellä myötämieli hankkeelle löytyy. Musiikkitalohanke etenee siis vähitellen, vaikka sen toteuttaminen on venynyt vuosia alkuperäisistä suunnitelmista. Nyt talon arvioidaan valmistuvan aikaisintaan 5 vuoden kuluttua. Ensin puolustettiin VR:n makasiineja, sitten väitettiin suunnitellun musiikkitalon olevan liian suuri esitetylle paikalleen Töölönlahdelle. Nyt odotetaan lopullisia päätöksiä. Edellytyksiä on luonut se, että tämä kaava on valtuustossa vahvistettu. Tosin siitä on valitukset meneillään, niin kuin tämmöisissä tapana on.
Helsingin hallinto-oikeus on hylännyt ne ja nyt ne on korkeimmassa hallinto-oikeudessa. Arvioidaan, että ne ehkä ensi kesään mennessä ratkeaa. Vasta silloin voidaan tietysti ryhtyä todellisiin toimenpiteisiin, eli sitomaan rahaa ja rakennussuunnitteluun ja tekemään näitä osakassopimuksia. Hankkeen tekee monimutkaiseksi sen kalleus sekä 3 käyttäjäosapuolta. Yhden talon pitäisi täyttää niin Radion sinfoniaorkesterin, Helsingin kaupunginorkesterin kuin Sibelius Akatemiankin moninaiset tarpeet. Keskeistä kuitenkin on saada Helsingin keskustaan akustisesti onnistunut konserttisali. Musiikkitalon toteutuminen näyttää todennäköiseltä, vain aikataulusta ollaan epävarmoja. Nyt on arvioitu, että jos nämä päätökset saataisiin syntymään tämän vuoden puolella, silloin voidaan ajatella, että suunnittelu käynnistyisi ensi vuoden kesänä tai syksyn mittaan. Ja kun tämä on iso hanke, monimutkainen erikoisrakennus, niin on arvioitu, että se valmistuminen olisi loppuvuodesta 2008. Näyttää yhä siltä, että viikonloppuna saattaa sataa lunta Etelä-Suomessakin. Terhi Nikkanen. Viikonloppu näyttää siis edelleen hyvin kylmältä, mutta sitä ennen sää lämpenee meillä hetkeksi aikaa. Tuota lämpimämpää ilmaa on leviämässä lännestä käsin. Toisaalta sieltä on tullut myös sadepilviä ja sadepilvet ovat osuneet Pohjois-Suomen alueelle. Hajanaiset sateet liikkuvat tästä edelleen kohden Kaakkoa ja sateet taitavat muuttua yhä paikallisimmiksi. Suuri osa sateista on tullut vetenä, mutta osa sateista on tullut lumen sekaisina. Ja pohjoisessa pilvisyys onkin lisääntynyt. Etelässä on laajoilla alueilla selkeää ja saattaa olla, että tämän yön aikana nähdään eteläisessä Suomessakin revontulia. Ja aamulla säärintama halkoo sitten Pohjois-Suomea. Sateet ovat kuitenkin paikallisia ja etelässä ollaan vielä yleisesti pakkasen puolella ja yöllä pakkasta voi paikoin olla 5 astetta. Päivän aikana pilvisyys jatkuu vaihtelevana ja Lappiin leviää luoteesta sadepilviä, jotka sitten liikkuvat yhä kaakkoon päin. Iltapäivän lämpötilat vaihtelevat enimmäkseen 3 ja 8 asteen välillä. Lämpimintä on lännessä ja todennäköisesti siellä on myös aurinkoisinta. Sateet siirtyvät siis tästä yhä kaakkoon päin ja painuvat sitten kohden etelää ja perjantaiksi pohjoisen leviää jo erittäin kylmää ilmaa. Siellä voi tulla lumikuuroja ja samoin tuon sadealueen pohjoisreunalla sateet voivat tulla osittain lumena. Pohjoisessa tai etelässä ollaan suunnilleen huomisissa lukemissa, mutta lauantaina kaikki on lämpötilojen osalta sitten jo toisin. Etelässäkin päästään vain aavistuksen verran nollan yläpuolelle ja lumikuurot ovat siis mahdollisia eteläistä Suomea myöten. Pohjoisessa ajokeli on huono tienpintojen jäätymisen takia ja täällä etelässä on huomautuksia navakasta tuulesta. Hyvät katsojat, on jäähyväisten aika. Tämä oli melkein 40 vuotta kestäneen TV-uutisurani viimeinen lähetys. On ollut etuoikeus saada palvella Suomen kansaa hyvässä Yleisradiossa hyvien työtovereiden kanssa. Haluan kiittää heitä ja ennen kaikkea teitä, hyvät katsojat, näistä yhteisistä vuosista ja toivottaa kaikkea hyvää. Tekijät vaihtuvat, mutta työ jatkuu. Uutisia tänään vielä kello 21.50 ja 23.25, eli TV-uutisten puolesta näkemiin.